mulla on hiukan teknisiä ongelmia, mutta koitetaan saada se lähetettyä. Ja tota, mä ajattelin tehdä enemmän tämmösiä tagivideoita, missä on tietynlaisia haasteita, missä vastataan erilaisia kysymyksiä tai tehdään erilaisia juttuja. Tosi monet tykkää niistä YouTubesta ja mä itekin oon aika paljon katsonut niitä muitten mun seuraamien tubettajien joukossa, joten aloitetaan ja lähdetään kysymyksiin. Ensimmäinen kysymys, mikä mun toinen nimi on? Ja mun toinen nimi on Johanna, eli mä oon Muona Johanna Nieminen ja 7 viikon päästä Muona Visuri. Mutta siis identiteettikriisi. Siis joo, mun toinen nimi on Johanna ja se tulee mun äidin toisesta nimestä. Myös mun äidin toinen nimi on Johanna. Kakkoskysymys, mikä on sun lempiväri? Tosi vaikea arvata. It's a white. Mä rakastan valkoista kaikissa vaatteissa, sisustuksessa, kaikessa arkkitehtuurissa, ihan kaikessa. Valkoinen tali helppo. Kuka oli mun ensimmäinen paras ystävä? Mun ensimmäinen paras ystävä oli sen nimi Julia Sommerolta. Mä oon asunut pienenä, mä muutin vajaa 4-vuotiaan Sommerolle. Ja me asuttiin ihan maalla. Aivan siis täysin maalla. Meillä oli siellä peltoa ja mettää ja latoja ja kaikkea. Ja meidän naapurissa asui Julia. Ja Julia oli mun ihan paras ystävä. Pitkään. Sitten muutin lukion, ei kun yläasteella muutin niin kuin Someron keskustaan, eli pois sieltä maalta, vaikka se keskustakin on vielä aika maalla. Ja sitten yläasteen jälkeen muutin sitten Saloon. Miten pitkä mä oon? Mä oon 170 suurin piirtein vähän päälle. Mikä selkää lyhyet jalat? Kissat vai koirat? Tää on helppo. Koirat ehdottomasti. Mä rakastan kaikki eläimiä, mut koirat. Koirat todellakin. Kissat on myös ihan niin, mut mä en oo ollenkaan niin kissa-ihminen, mitä on koira-ihminen. Hauskin kokemus koulussa. Mulla on niin monta hauskaa kokemusta koulussa, että tää on aika vaikea kiteyttää yhteen, mutta yksi hauska voisi olla ala-asteelta. Mun yhden ihan parhaimman kaverin Petterssonin Eevan. Mun tuleva kaaso, rakas ihana Eeva. Ja me oltiin Eevan kanssa, tykättiin meikkailla ja mun intohimo on ollut siis todella nuoresta asti niin kuin kulmakarvat. Ja mä oon aina nyppinyt mun sukulaisten naisten kulmakarvat ja ystävien kulmakarvat. Ja yksi kaunis päivä sitten koulussa oli pinsetit mukana ja päätettiin Eevan kanssa, että mehän ei mennä pakolliselle välitunnille lainkaan. Silloin oli pakko käydä välitunnilla ulkona, me ei mennyt, me vilahdettiin tai sujahdettiin toin tyttöjen liikunta pukukoppiin ja mä nypin Eevan kulmakarvat siellä. Ja välitunti loppu, otin lähdössä pois sieltä, niin avattiin ovi, niin koko koulun kaikki opettajat siinä oven edessä odottamassa meitä. Se oli hyvä opetus meille, että hei, sinne välitunnille pitäisi mennä. Se on jäänyt aika elävästi mieleen ja naurattaa välillä vielä jälkeenpäin, kun mietitään Eevan kanssa. Mitä monessa maassa mä oon käynyt? Mä oon kyllä laskenut ne, mulla on ne ylhäälläkin osa, mutta mä en nyt tarkkaan muista. Se on jotain 20 paikkeilla. Suurin piirtein 20. Paljon on vielä nähtävää. Toivottavasti pääsee diskoveraamaan mahdollisimman paljon. Käynkö mä nyt? Onko mä käynyt tai käynkö mä nyt yliopistoon? Mä pääsin 2000... Herrakoon, mikä vuosi se oli? Aika ohjata. No, anyway. Pääsin jonain vuonna yliopistoon sisälle lukea yhteiskuntatieteellistä, tieteelliseen sosiaalipolitiikkaa. Ja mä oon nyt ollut niin kuin sitten 4 vai 5 vuotta yliopistolla kirjoilla. Mutta mulla on kasassa vasta 1,5–2 vuoden opintopisteet. Elikkä yrittäjyyden jälkeen mulla jäi opinnot tosi taka-alalle. Ja ei ainakaan vielä ole ihan hirveästi kaduttanut. Voi olla, että joskus jatkan tai sitten vaihdan kokonaan pääainetta ja haen opiskelemaan johonkin muualle. Mutta tällä hetkellä mulla on sellainen olo, että mä oon täysin omalla polullani tässä yrittäjyydessä. Mikä oli mun lempiaihe koulussa, mikä oli kaikkein kauhein lukiossa? Ja mun lempiaihe oli, no liikunnalle, liikunta on ollut aina se, mistä mä tykännyt, mutta jos ei siitä lasketa, niin ehdottomasti historia. Mä rakastan historiaa, mä tykkään, mun tosi mielenkiintoista lukea historiajuttuja. Se oli ihan ehdoton. Mulla oli ihana,
historian opettaja lukiossa, Risto. Ja historian tunneista jää nyt tosi tosi lämmin kuvan mulle kouluajalta. Ja inhokkiaine oli varmaan sitten, onpa vaikea sanoa inhokkia, mä niinku mitään inhoinut, mutta mä olin tosi huono, tai oon tosi huono englannissa. Sittemmin parantunut ihan hurjasti niinku käyttämällä englantia paljon, mutta koulussa englanti tuotti mulle tosi paljon niinku stressiä ja aihetta. Ja myös ruotsi oli aika haastava, vaikka mä tykkään kielistä ihan hirveästi. Mutta ne oli vaikeita mulle koulussa, koska se tuntui tosi vaikealta, että mä arvosteltiin ja mitattiin siinä, missä mä oon heikko. Ja se, että mä en ihan hirveästi sanonut kannustusta lukioaikana niihin mun heikkouksiin, niin se ehkä oli semmoinen, että mä oon tottunut siihen, että jos on jossain huono, niin kannustetaan olemaan parempi ja autetaan niin kuin pääsee eteenpäin. Mutta se lukiossa puuttui vähän noista. Niin ehkä ne on jäänyt mulle silleen niin kuin koulun kautta raskaimmiksi. Matikassa mä oon aina ollut tosi hyvä, mutta mä en koskaan niinkaan siitä tykännyt. Se ei ollut mikään lempiaihe. Mikä on mun lempijuoma? No, mä oon tosi tylsä, siis vesi ehdottomasti. Mä rakastan vettä. Hyvä puhdas vesi. Mui buena, ihanaa. Jotenkin varsinkin Malesias ollessa, kun esimerkiksi niin kun ei voinut juoda hanasta vettä, niin sitä oppii arvostaa vielä enemmän sitä ihanaa puhdasta hyvää vettä. Vesi. Mut jos ei vettä saa laskea, niin sitten varmaan kaikki klipperiteet, ne on ihan niin. Mikä on mun lempieläin? On kauhean vaikea sanoa, että mä tykkään kaikista eläimistä, mutta koirat ja hevoset on mun sellaisia, mitä mä rakastan kaikkein eniten ehkä. Mutta en osaa sanoa kumpi. Koiri on niin kun elämässä paljon enemmän, hevoset on taas enemmän sinne mun menneisyyden juttu. Mä oon pienenä ratsastanut paljon, mutta nykyisin niin enhän mä nyt saa olla hevosten kanssa juuri lainkaan tekemisissä, kun en mä käy ratsastamassa. Mut siinä on yksi tavoite tulevaisuudelle jossain vaiheessa tehdä aikaa ratsastamiselle. Sitten, mikä on mun lempi hajuvesi? Tää on aika vaikea, koska mä käytän aika vähän hajuvesiä, vaikka mä tykkään ihan hirveästi hajuvesistä. Niin mä oon kuitenkin tosi herkkää. Mulle tulee helposti paha olo, jos mä laitan liikaa hajuvesiä, jos esimerkiksi jollain mun kanssa olevalla on liikaa hajuvettä, niin mulla tulee tosi nopeasti paha olo. Ja aina kun mä laitan hajuvettä, niin mä en juuri ikinä laita sitä tänne kaulalle, vaan mä pistän sen joko johonkin vatsaaseudulle tai tonne nilkkoihin. Mutta tää on niin vaikea, mikä on mun lempi. Jossain vaiheessa mä keräsin hajuvesiä, mulla oli varmaan 100 eri hajuvettä. Silloin mulla oli kaikki eskaa ja kesätuoksut. Mutta ei ehkä enää, nyt ne on vähän turhan makeita mun makuun. Vitsit. Ehkä se Ralph Laurenin Romance. Onko se Ralph Lauren? Se voisi olla yksi. Aha, ja sit mun ystävä Vesna tuoksuu aina sairaan hyvälle. Hittoja käy. Mikä se oli? Mä kysyn aina, että mikä se sun tuoksu, onko se tuoksu niin hyvälle? Se oli varmaan Chanelin joku tuoksu. Niitä se ala tähän kommenttiluotaan. Mä kysyn Vesnalta. Tee vai kahvi? Tää on helppo. Kahvi. Siis mä rakastan teetä, mut en mä pysty elämään ilman kahvia. Aamukahvi. Syvä hengitys sille. Aamukahvi. Mitkä on mun lasten nimet? Tai mitkä tulee olemaan mun lasten nimet? Mulla ei ole vielä lapsia, mutta mä toivon kyllä lapsia. Ja mitkä niiden nimet tulee olemaan? Mä en kyllä ehkä halua kertoa niitä vielä näin julkisesti. Mutta mä voin kyllä kertoa, mitä mä oon niinku ajatellut tyyliin ihan skidistä asti, että mä haluaisin antaa. Ja mä aina ajatellut, että mulla tulee poika ja tyttö. Siis mä oon aina ajatellut, että joo, jos mä joskus lapsi saan, sit se on poika ja tyttö. Ja niistä tulee Ellen ja Eelis. Ja Ellen ja Eelis sen takia, että mun äidin äiti ja isä on Ellen ja Eelis. Eli mun iso mummo ja iso vaari on Ellen ja Eelis. Mutta mun serkku päätti tehdä lapsikatraan ennen mua, niin heillä on jo Ellen ja Eelis. Joten nehän nyt estäisi, mä en voisi antaa, mutta mä luulen, että me jätetään ne nimet ja näille ihanille pikkusille meidän perheessä jatkunut. Niin mä en paljasta nyt, mitkä on meidän uusimmat, mutta kyllä me ollaan etukaan mietitty paljon. Itse asiassa pojan nimi on jo ihan niin tosi selkeä, tai ainakin toinen nimi. Jos me joskus saadaan lapsia, niin kyllä mä kerron hyvissä ajoin.
mitä urheilulajeja mä oon pelannut. Ja tota, no siis mä oon ala-asteella mä yleisurheilin ja mä rakastin sitä. Ja mä koin, että mä oon tosi hyvä siinä. Etenkin pikajuoksut, 100 metriä, pituushyppy, korkeushyppy. Sitten mä itse asiassa kuulan työnnössäkin, mä olin ihan hyvä. Ja kehäheitto kyllä ihan kiva, mutta se oli vähän vaikeeta. Ja mitäs muita? Kiekko, siis mä rakastin Esan yleisurheiluseuraa Soverolla, mä kävin siellä. Ah, hyviä muistoja. Ja mä olin itse asiassa siellä juurikin tämän mun rakkaan tulevan kaasun Eevan kanssa. Eevan kanssa on hyviä muistoja sieltä. Ai, ihan mahtavaa, mä rakastan yleisurheilua. Pitäis mennä joskus kentälle vähän hyppää pituutta ja juoksia satasta. Piikkarit jalkaa ja ajastin päälle. Ai että mä muistan sen tunteen vieläkin, kun juoksi sen satasen ja aina kun sai oman ennätyksen. Siis se fiilis! Ai se on jotain niin hyvä, sitä ehkä kaipaa hei. Täytyy ottaa itseään niskasta kiinni ja mennä joskus tästä. Mut niin siis, yleisurheilun lisäksi pelasin myös lentopalloa. Ja siinäkin mä olin aika hyvä. Elikkä silloin mä pelasin SM-tasolla pelattiin, mä olin vähän, oliko mä vuoden vanhempien tiimissä jonkun aikaa, mutta sitten tuli ehkä varmaan teini-ikä puski päälle ja ei mua kiinnostanut enää niin tosissaan ottaa sitä pelaamista. Mun mielestä oli ihana käydä harkoissa, mutta se, että jos ei mennytkään, niin sitten se oli aika iso juttu tiimille, niin se ei enää ollut mun juttu ja sitten mä lopetin yläasteen jälkeen. Ja sen jälkeen sitten harrastuksena ja työnä on liikunta ollut oikeastaan aina. Liikunta on aina ollut mun niin kuin iso osa mun elämää. Et sit mä lukioaikana rupesin ohjaamaan erilaisia jumppatunteja, bodypumpia, spinningia, kaiken maailman pölyä, vatsajumppia, mitä näitä nyt on. Ja se oli tosi semmonen mun oma juttu ja se on itse asiassa mun niin kuin varhaisaikuisuudessa kasvattanut mua ehkä. Se on ollut yksi juttu, mikä on kasvattanut mua eniten, koska siinä mä koin tosi paljon niin kuin erilaisia. Mulla oli, miten mä selvittäin sen? Mä koin, että mä kasvoin siinä paljon, koska mä joudun oppimaan paljon uutta ja kohtaa uudenlaisia ihmisiä sit taas sen työympäristön kautta. Ja sit taas toisaalta mä näin sen, että miten ihan niin ihmisiä ympärillä on positiivisia, mahtavia, oikeasti asiakkaat. Ja palaute, millaista palautet asiakkaat sai silloin jumppatunneista, niin se oli ihan mahtavaa ja ne on jäänyt mulle mieleen. Ja moni ihana asiakas on jäänyt tosi paljon mieleen, että välillä miettii, että mitäköhän niille kuuluu, kun tietyt tyypit kävi aina silloin säännöllisesti omilla tunneilla, niin se oli tosi hyvä fiilis. Olisi kiva kuulla, mitä näille kaikille tyypeille kuuluu tänä päivänä. Mikä on mun lempikirja? Siis ensinnäkin mä rakastan kirjoja. Kirjat on mulle henkireikä. Yksi iso haave on se, että meillä on, siis mä haluan matkustaa ympäri maailmaa, mä haluan maailman kansalainen asua siellä täällä. Mutta mä haluan, että meillä on Suomessa tietty kiintopiste aina, koska se mitä pidempään ja mitä enemmän saat pois Suomesta, sen paremmin sä ymmärrät, mitä ihana oikeasti ja mitä ihana ja upea maa se on. Ja mä haluan, totta kai siellä on mun perhe ja rakkaat ja ystävät. Ja mä haluan, että mulla on tietynlainen kiintopiste Suomessa. Ja se koti, mikä meidän Suomessa tulee olemaan kiintopisteenä, niin mä haluan sinne ihan valtavan, hingin koko huoneen kokoisen kirjaston. Sanat meinaa vähän hakea. Siis kirjaston, ihan super ison kirjaston. Se on sellainen mun ultimate unelma. Ja tota, joo, niin, tässä oli tosiaan kyse lempikirjasta ja kirjastosta. Periaatteessa on ihan mahdotonta sanoa, että mikä on yksi lempikirja, koska kirjoja on niin paljon ja hyviä kirjoja on ihan super paljon. Jos mun on ihan siis pakko sanoa nyt yksi lempikirja, niin se on tämmönen Judith Orloffin Myönteinen energia. Tää kirja, siis jos mun pitää yksi kirja ottaa mukaan, mihin vaan mä menen, niin se on tää. Tulee oikeesti tää vaan nyt hyvän elämän käsikirja mulle. En mä tiedä, siis tästä voisin tehdä oman videon. Mä teen oman videon tästä myöhemmin. Jätetään nyt siihen. Mitkä on mun lemppari YouTubettajia muutamia? Niitäkin on niin paljon. Voi että mun mielestä jotenkin oli ihanaa, kun mä oon löytänyt YouTube-maailman. Koska en mä ennen katso. Siis mä katsoin muutamia, mut sit jotenkin jossain pari vuotta sitten oikein avautui semmonen uusi maailma. Mut ei Isanperin, täällä on ihan hirveesti ihania, inspiroivia ihmisiä. Mutta se on siinä ultimate
mistä mulla on lähtenyt se innostus tähän YouTubeen, niin on Maria Forleo, on ihan ykkönen. Siis voi hyvää päivää, ihana nainen, siis kertoo kaikkiaan. Ihan mieletön, se on se mun esikuva, idoli. Ihan huikea menestyjä, tosi jalat maassa silti, kovat tekee töitä ja ihanat aatteet ja arvot. Ja Maria Forleo on yksi ihan. Ja sitten toinen, Gabrielle Bernstein, eli Gabi. Gabi.tv löytyy Gabin omat sivut. Gabi puhuu paljon henkisestä hyvinvoinnista ja meditoinnista ja kundalini-joukasta. Ja ne on asioita, mitkä kiinnostaa mua ihan tosi paljon ja mun lähellä mun sydäntä. Joten Gabi. Ja sitten sitten vielä Mimi Aikan. Mimi Aikan on myös aivan ihana. Ja Mimi Aikan ja Alex, eli hänen mies, molemmat. Molemmat on tosi ihania. He on niin kuin nuori pariskunta ja ihan superhyvin menestynyt. Heillä on iso toimiva he myy noita hiustenpidennyksiä. Ja siellä on kaikkea muutakin tosi kivaa ja mahtavaa. Siis ihan inspiroivia tyyppejä, positiivisia elämäiloisia, asenne kohdillaan. Ah, tulee aina hyvä fiilis, kun katsoo niitä. Eli Mimi Aikan ja Alex. Jep. Jatketaan seuraavaan. Elikkä mun lempielokuva. Nää on aina jotenkin tosi vaikea kirjata elokuva, niitä on niin paljon hyviä, mutta sanotaan, että Pursuit of Happiness on ehkä mun yksi suosikeista. Se, mä rakastan koskettavia elokuvia ja se on tosi koskettava. Se muistuttaa siitä, että ikinä ei kannata antaa periksi ja omiin haaveisiin kannattaa uskoa ja mennä eteenpäin. Se on ihan elokuva. Ja sit se muistuttaa myös siitä, että kun monesti puhutaan siitä, että rahaa ei tee onnelliseksi. Ja siis mä rakastan puhua rahasta. Raha on mulle niin kuin... Mä rakastan rahaa, tai mä rakastan sitä, mitä arvoja rahalla saa. Se raha itsessään ei ole itsesarvo, sehän on vaan paperia ja numeroja, pankkitilille, mitään merkitystä. Mut se, mitä sä voit tehdä rahalla, se on mun mielestä mielenkiintoista. Ja se, että rahasta puhuminen on mun mielestä inspiroivaa ja mielenkiintoista. Tässä leffassa mun mielestä on hyvä näkökulma siinä, että oikeesti, jos sulla ei oo rahaa, niin kyllä se vaikuttaa siihen onnellisuuteen. Mut sit taas se, että jos sulla on sitä, että siinä on tietty piste, milloin sillä rahalle ei enää, milloin se ei tuota enää lisää sitä onnea. Ja nää on sellaisia asioita, mistä mä tykkään keskustella, mitä mä tykkään pohtia ja miettiä. Ja toi leffa on tosi hyvä niin kun herättää tunteita siinä asiassa. Suosittelen katsomaan. Jolle ette vielä katsomaan, se on kyllä vanha leffa. Millaiset on mun ihanet treffit? Millaista on mun ihan ensitreffit? Ja tietenkin ne, mitkä mulla oli Eetun kanssa. Me käveltiin 3,5 tuntia pitkin Turkuun ja puhuttiin kaikesta maasta taivaaseen. Mä muistan vieläkin sen kuin eilisen. Mä oikeesti rakastuin siihen tyyppiin niin palavasti heti. Siis se meidän ensitreffit on ihan täydellistä. Niissä ei ollut mitään fancyä. Mä kävin ostaa kyllä uuden tuulipuun. Ihan vaan meidän ensimmäisiä treffejä varten. Ja Eetu tuli farkuissa lenkille. Ei taas todellista. Tyyppi piti olla liikunnallinen ja se tulee farkuisleikille, mutta hän oli ajatellut, että emme nyt voi mennä treenivaat, että jos... Liian mahtava. Vitsi. Ja jälkeenpäin mä saan tietää vielä, että Eetulla oli jalkapöytä murtunut ja se käveli sen koko 3,5 tuntia oikeasti valittamatta yhtään. Se saattoi mut kotiin. Mulla tulee niin hyvät fiilikset. Ne on mun ne ideaalit ensitreffit ja ne on... Ne on ja tulee olemaan mun parhaimmat. Ihan on mennä naimisiin sen ihmisen kanssa, kenet tiedät, että on mun rinnalla aina ja on mulle ihan super tärkeä. Kuinka monta poikaystävää mulla on ollut? No mä oon pidempään seurustellut 3 pojan kanssa ja Etu on niistä yksi. Eli 2 Etun lisäksi. Toinen ihan teiniässä ja toinen sitten alle parikymppisenä. Suosikki muisto lapsuudesta. Voi apua. Tämä on ihan sairaan vaikea kysymys, koska oikeasti tällaisiakin on hirveän vaikea sanoa sitä yhtä ainutta, koska niitä on niin paljon. Mutta niin tietty kaikki, mitkä liittyy mun vanhempiin. Mulle mun vanhemmat on tosi tosi läheisiä, etenkin äiti on semmonen tukipylväs kallio, kenen mä voin aina turvautua, oli kyseessä mikä tahansa. Äiti ymmärtää mua aina. Oli mä kuin hirveetä, kuin ihana hyvänsä, niin äiti ymmärtää aina. Mutta kyllä lempimuisto. Et
siitä tulee niin paljon kaikkea. Isovanhempien kikkaa kaikkia. Jos nyt kerrotaan jotain ihan niin kuin randomia, niin yksi hyvä muisto on se, että meillä oli kanala siellä Somerolla. Me asuttiin tosiaan siis siellä maalla. Ja mun serkkujen kanssa me päätettiin, että meillä oli ladon kulmassa sellainen kori, siis koripallojen kori. Me päätettiin, että heitetään korista, mutta meillä ei ollut koripalloa, niin päädyttiin sitten munavarkaisiin. Me mentiin kanalaa hakemaan vähän kananmunia. Koko päivän saldo jälkeenpäin on isäpuoli muistella siitä. Ja sitten tähtäiltiin niitä munia siihen koripalloon ja se oli silloin tosi hauskaa ja kyllä meitä aika paljon nauratti sitten vielä jälkeenpäin. Saatiin kyllä aika satikutit, mutta se on yksi aika semmoinen hauska randomi muisto. Sitten, puhunko mä vieraita kieliä ja kuinka monta ja kuinka hyvin? No siis mä puhun suomi, englanti, ruotsi, vähän espanjaa. Sitä ei kyllä voi laskea. Hyvin vähän. Mut siis englantia nykyään mun mielestä mä puhun tosi hyvin. Kirjoittaminen on mulle haastavampaa. Ruotsi sujuu tyydyttävästi. Mä ymmärrän suht hyvin, mutta sitten kirjoittaminen ja puhuminen on sitten kyllä aika haastavaa. Mutta ei niinku pääosin ja sillä pärjään kyllä tosi hyvin ja ymmärrän lähes fluentisti. Sitten onko mulla sisaruksia? Kyllä vain. Mulla on 3 veljeä ja 1 sisko. Meitä on iso perhe. Mun vanhemmat on eronnut, kun mä oon ollut 3,5. Ja sitten ovat menneet uusiin naimisiin, josta on sitten tullut sisaruksia lisää. Mä oon siis ainoa niin kuin äidin ja isän, mutta en mä sitä ikinä niin nosta ajatellut. Mutta tosiaan meitä on iso katras ja iso perhe. Miten mä kuvailisin mun muotivaistoja ja ylipäätään tyyliä? No. Mä oon aika klassinen ehkä muotin suhteen. Mä tykkään niin kuin sekoittaa kauden trendejä klassisten perusjuttujen kanssa, silleen pienellä twistillä. Mutta aika sellainen turvallisuuden haku. Ehkä mä tykkään niin kuin helpoista, mukavista vaatteista. Mutta sitten se, että miten, mikä niin kuin muotin vaisto, niin en mä kyllä seuraa ihan kauhean tarkkaan mitään trendejä. Siis toki niin kuin, mä tykkään muotiblogeista ihan kauheasti, niin niitä seuraa ja sitä kautta tulee aika paljon. Mutta en mitenkään orjallisesti. Että mä en mä kuuntele sitä, mistä mä itse tykkään. Mä en sitten niillä pienillä kauden trendeillä edellä. Mutta en ole mikään muodin edeltäkävijä, en todellakaan. En missään nimessä. Mikä on mun lempiravintola? Tääkin on ihan sairaan vaikea, kun on niin muuta. Mutta sanotaan nyt semmonen yksi ultimate ja pitkäaikainen suosikki. Niin Turun Tintto. Tintto on ihana ja siellä on hyvä fiilis ja se on semmonen varma hyvä paikka. Mistä saa aina hyvää ruokaa. Mutta sitten Turussa on nykyään niinku tyyli Kaskis. Mitä mun siellä on niin paljon kaikkea hyvää. Mutta pyritään nyt Tintossa, koska se on semmonen pitkäaikainen luottopaikka, mistä tykkää. Mulla tulee hyvät fiipat, mulla on tosi paljon hyviä muistoja sieltä, niin Tinto on ehdottomasti yksi tärkeimmistä lempparilaisuudessa. Mitkä on mun lempi TV-sarjoja? No, mä en katso telkkaria lainkaan, meillä ei ole telkkaria, mutta Netflixiä katon kyllä sitten aina välillä. Ja Netflixistä Grace ja Kelly on yksi mun ihan siis ultimate suosikki. Ja sitten Suits. Siis Suitsin mä katsoin niinku ihan kertaheitolla melkein. Siis kerro yksi huono tapa. Niitä on todellakin enemmän kuin yksi varmasti meillä jokaisella on. Mut jos vaan yksi pitää kertoa, niin se on ehkä, että mä revin tosi pahasti mun kynsiä. Ja mä voin nyt ehkä paljastaa vielä tässä. Nyt niissä on vielä niinku lakatkin ihan mitä sattuu. Se on ehkä mun yksi isoista paheista. Mä oon nuorempana pureskellut niitä. Nykyään mä oon päässyt pureskelusta eroon. Mä pääsin sit sen jälkeen eroon, kun joku sanoi mulle, että tää riitti. Joku sanoi mulle, että niissä on enemmän bakteereja kynsissä kuin, tai siis se on sama tai jopa pahempi kuin että sä nuolisit vessan pytyn kanta. Sen jälkeen mä en enää pureskellut niitä ja mä oon siitä päässyt eroon. Mutta edelleen se repiminen jatkuu. Ja se on itse asiassa jopa pahempaa, koska nyt mä revin niinku noin kynsinauhat ja mä teen sen huomaamatta. Mutta kun mä oon keskittynyt, että jos mä jännitän jotain sarkea tai jotain, niin sit mä vaan niinku nypin niitä. Ei toi aina nypi! Ja sit jos tulee pienikin vekki ton kulmaan, niin sit mä heti niinku, mä en pysty antaa sen olla tai viilaa sitä, vaan mun niinku
nyt se vaan niinku pakko saada pois. Nyt mä oon tässä yrittänyt parantaa taas kerran tapoja. Mulla on tosi usein keljynnet ollut pitkään. Ja silloin mä en tee niin mitä. Silloin ne on, koska ne pysyy kovina ja niihin ei tuu niitä vehkeä, niin silloin mä pystyn olla koskematta. Mutta nyt mä yritän päästä eroon niistä keljynsistä. Koska niin sekin on paljon kemikaaleja. Ja silloin tällöin voi mun mielestä ihan ok ottaa, mutta pitkäaikaisella käytöllä niin ei ehkä niin hyvä juttu. Niin tota... Toivottavasti tykkäsitte tällaista postauksesta. Jos niin, laittakaa peukkua sinne videolle, niin tiedetään tehdä lisää tän tapasia. Ja muistakaa laittaa kanava seurantaan. Kohta on 1000 täynnä, joten mä oon luvannut jo, että kun 1000 tulee täynnä, niin mä keksin jotain kivaa tänne arvottavaksi tai jotakin muuta. Mutta tota, joo, ihanaa päivää kaikille ja kiitos, kun katsoitte.